Joo, tämä on ollut, mitä sanoisin, jokainen meistä on ollut tiivis ja teillä on ollut vähemmän kysymyksiä kuin ennakoimme, joten olemme noin tunnin etuajassa, mutta ei se mitään. Elämään aina on ihan saada tunti lisää aikaa. Meillä on luvattu kahden aikaan nuo kahvit vähän etuajassa, eli jos maltatte 10 minuuttia odottaa, niin saamme kohta kahvia. Ja tosiaan vähän samalla tavalla kuin Viivi sanoi, että toivotaan, että moni innostuu hakemaan. Toivotaan, että saadaan mieluummin liikaa töitä meidän esittelijöille kuin liian vähän siihen arviointiin, koska silloin on luotto siihen, että myös sieltä ne helmet sitten löytyy. Jos tulee jotakin sellaista, missä me voidaan ministeriössä olla avuksi, niin aina saa kysyä. Te näitte tuossa meidän vastuuesittelijät, jotka tietää siitä nimenomaisesta painopisteestä, mutta sitten aina esimerkiksi juuri Emma tietää tämän koko kokonaisuuden ja vastaa kaikista osaamiskeskuksista tulevallakin kaudella, eli Emmalta tietenkin voi aina kysyä ja minullekin saa aina soittaa, jos ajattelette, että minä erityisesti asiasta jotakin tiedän. Ja sitten oikeastaan toivotaan, että hyvää verkostoitumista tuolla kahvilla, jos ette vielä ole löytäneet niitä kumppaneita, niin siellä voi vaikka sitten huhuilla erilaisten painopisteiden perään ja etsiä niitä ihmisiä tai ajatella, että Mikon ympärille kertyy ne järjestöihmiset ja Seijan ympärille digi-ihmiset. Mutta toivottavasti hyviä yhteenliittymiä löytyy. Toivottavasti uudet osaamiskeskukset kehittävät meille yhä entistä parempaa nuorisotyötä ja nuorisotoimintaa. Ja oikeastaan näihin sanoihin, niin kiitos kun tulitte ja kiitos kaikista hyvistä kysymyksistä ja kommenteista.